onnea kaikille. Ei, en mä lähde. Ja Mini ykkösten kisassa on lähdössä 86 Setlannin lammaskoiran Lilli ja Anne Peräsalo Lakeuden akelit-urheilijoista ja sitten valmistautuu luokan päättävä 7 Bostonin terrieri Viini ja Pia. Ja Maxien C-kisaan. Maxi kakkosista aloittaa numerolla 29 Australian. Hetkinen, se on ihan eri. No joo, aloittakaa joka tapauksessa. Eli Maxi kakkosesta starttaa numerolla 9 Nova Scorpion Paavo ja Ninni Uusitalo.